Moro, mä oon Miguel ja oikein hyvää jouluaattoa teille kaikille. Tervetuloa Santa Claus Saves the Earthin pariin. Valittiinkin aika hyvän pelin tälleen näin joulun kunniaksi. Tässä pelistä pidi story, te varmaan, no tämä on nyt uusi peli tässä heti alkuun. Niin varmaan kaikki tuntee tämän siitä, koska edes semmonen YouTube-tähti kuin Kattikarus teki tästä arvostelun. Se teki tämän Pleikka 1-versiosta, mitä mä en onnistunut löytämään, että se on Pleikka 1-versio on paljon harvinaisempi, koska tämä on alun perin Game Boy Advance-peli. Jep. Eikä se vähän selittää, minkä takia tämä oli niin paska, koska se oli tarkoitettu käsikonsoli, mutta joo. Elikkä jouluun on enää yksi päivä. Hei, oikea päiväkin vielä, jumalauta. Tämä peli on aika hyvä. Tuhansia pieniä lapsia odottavat joulupukkia, joo. Ja siinä on syvällä maan sisässä asuu noita nimeltä Nilam, joka on Malin takaperin. En tiedä, liittyykö se mitään mitenkään, mutta sillä oli taikakupari. Varmaan taikapata tai joku, mistä hän näki kaiken, mitä tapahtuu koko maailmassa. Okei, aikamoinen hyvä pata kelpaisi mullekin. Ja tänään, kun Nilam katsoi pataan, hän näki joulupukin pakkaamassa lahjoja kaikille lapsille maailman ympärinsä ja hän tuli hulluksi. En tiedä miksi hän kai sitten vaan vihaa joulua, koska hän on paha velho. Voiko tämä voi tapahtua? Huusi Nilam. Joo. En voi antaa kaikkien maailman lasten saada lahjoja. Joo, elikkä tää on niinku Grinch. Tai tämmönen joku Ebenezer Scrooge. Elikkä noita Nilam tai Keiju Nilam taikoi joulupukin ja hän on jumissa Nilamin taikamaailmassa. Ja joulu on enää muutama tunti jäljellä, joten meidän täytyy pitää kiirettä. Elikkä meidän, tässä on nyt tää juoni, että meidän pitää saada joulupukki pelastettua täältä taikamaasta ennen kuin joulu on. Ja muuten ei saada lapsia. Ja siinä on hieno tiiliseinä. Ja näin, ja let's go. Tarviko meille sanoa mitään? Nää musiikit, nää grafiikat. Kattokas mitä käy kun hyppää. Hop, bip, hop, bip, hopla, bip. Joulupukki tippuu 2 kertaa nopeammin. Kai johtuu siitä, että se on niin läski, niin sillä on iso painovoima. Voi ei, mä sanon joulupukkia läskiksi, nyt mä en saa joululle. Miksi tässä on luolamies? Saat olla kapteeni Caveman. Onko mulla mitään? Okei, okay, A-sta hyppää. Stand back! Okei, okay, elikkä mä en painanut mitään. Mä haluaisin huomata tässä vaiheessa. Ei saatana löi meitä. Sä et kyllä saa mitään lahjoja senkin luolanuijamies. Ja sinne tippu. Joo, elikkä jos tosiaan ei paina mitään, niin joulupukki menee taaksepäin. Jos painaa eteenpäin ja iskee, niin joulupukki menee eteenpäin ja hakkaa tällä hienolla vihreällä kellolla, mitä hän kantaa selässään. Kai se olevina lahjasäkki tai joku. Hopla. Tässä on televissinkin. Voiko sen kanssa tehdä mitään? Ei näköjään. Ah, siinä on. Mitä? Ammuksia? Lumipallo. Aivan. Ja 3 elämää ja avaimet näyttää joltain Triforcen palasilta, mutta no. Jumalauta, atleettinen joulupukki. Mä saan tehdä backflippejä. No niin, tuossa tänne mä lyön sua mun säkillä. Älkää ottako tätä pois kontekstista. Noin, hypitään vaan. Kato, jos päästä sitä eka kenttä vaikka läpi. Mä en välttämättä tästä mitään pidempää sarjaa tee. Tää on sen verran. Ei niin hyvä peli, että nämä kontrollit on vähän. Että kyllä nämä periaatteessa toimii, mutta tää tuli mitä vuonna 2000 jotain ja ehkä me vain liikumme tänne suuntaan, ettei meidän tarvitse katsoa tuota pelleen taulua. Okei, ja musiikit feidaa, kun toi tausta haittuu ja tulee jatkaa samasta kohdasta, kun tulee takaisin, okei. Okei, no pakko sanoa, että tikapuut on tehty hyvin, että nää on niinku tuossa Nessin DuckTales-pelissä, eli Ankronikka. Että kun hyppää vaan, painaa ylös, niin saattaa sitä aina kiinni. Että se on sentään hyvä, mutta näin hyppy. Voi ei. Mihin olen taas sitten, niin sotkin. Pum! Hei, mitä? Mitä tuolla taustalla? Pyramid. Okei, jatketaan matkaa. Oliko tuolla ylhäällä muuten mitään? Vai oliko tää vain joku salapaikka? En muista. Minulla on dementtiä. Joo, täällä ei ollut mitään, eli tää on vaan ihan turha. Okei, turha huone. No ainakin alas pääsee nopeasti. Ja nämä musiikit on tosiaan vähän erilaisia kuin ne pleikkariversiossa.
että nämä on eri noilla soittimilla tehty tai jotain, että siinä ne kuulosti ihan joltain kaikkein halvimmalta mahdolliselta midi-pimpitykseltä, mutta tässä ne kuulostaa edes vähän joltain. Raivostuttavat nämä silti. Vei lumipallo. Kokeillaas. Oi! Yeah, double kill. No, mä en edes tiedä, mitä näillä ihme pimpuloilla tekee. Hei, se oli joku kello. Pani taas nappia. Joo, piikit hävisi siitä. Mitä laatikossa on? Oho, lumipallo voittaa suoraan alaskin. Okei. Okay. Ihan siistiä. Ja ei mene seinien läpi. Hopla, hopla, mennään me tänne päin. Tämän grafiikat on kyllä suhteellisen rumat, mutta tää on Game Boy Advance-peli tosiaan, niin... Eiköhän voi antaa olla. Tämän pelintekijät oli ilmeisesti tehnyt muutakin tämmöisiä jotain, että ne teki pleikkarille portannut jotain pelejä monta vuotta sen jälkeen, kun pleikkari kuoli. Tätä tuli tosiaan jotain 2000 jotain. Että monta vuotta sen jälkeen, kun pleikkarin valmistus lopetettiin tai myyminen lopetettiin, niin sinänsä ihan jännä. Hopla. Ja, no niin. Avaimen antoi automaattisesti. Tuolla alhaalla jotain, mutta en jaksa. Kiitos tosta. Jaa, se oli ensimmäinen leveli. Ja salasana on malis. Vai malikasi, vai mikä toi on, en mä tiedä, en saa selvää. Ja area kakkonen, täällä on sitten jää niin hyvää puuta, joka on jäässä. Eri musiikki. Siisti, täällä alhaalla on selvästi jotain. Okei, toi varmaan litistää meidät. Eiks toi oo se... Toi joku ihme nakki-ihminen. Mä ajattelin, että toi näytti vähän siltä Rocky and Bullwinkle sieltä pahikselta. Oho! Ja me päädettiin kuolla tänne. Oi ei, joulupukkihan jos atomiksi. I have killed sent you. aika... Ehkä paras Game Over-ruutu, mitä on olemassa. Joulupukkileis vaan pärställe lumeen ja tukehtuu tonne. Eiköhän jatketa. Me haluamme tehdä sen. How we make it, niin kuin Bad Ratsissa sanottiin. Musiikit on harvinaisen ärsyttävät kyllä kieltämättä. Katsotaan, mitä täällä on. Nyt me tiedän, että ei tonne alas. Hyvä. Mä pääseekään täältä enää. Well, fuck. Ja täältä ei oikeesti pääse minnekään, että meidän pitää odottaa, että joulupukki kuolee taas. Oo, nyt tulee taas se Game Over root. Edes minkään sortin lumiefekti, että toi lumi niinku pöllähtäis, kun joulupukki osuu. Ei saatana. Laadukkaas sitten. No, jatketaan edelleen areaa 51. Noin, löydän sinua säkillä päähän. Noin, nyt mä en mene tonne alas, että tästä on Game Over. Miten nää ihminen nää luolamiehet täällä on, että... Joulupukkihan on suht moderni keksintö. Ja kyykkyyn ei pääse eikä liukumista oo. No, me emme sitten mene tuonne. Sviddu. Ihan turha tämmönen. Tuolla ne laittoi tonne alhaalle vihallisiin ihan vaan sen takia, että ei ihmiset menis heti tonne. Oikealle, ei kun vasemmalle katsomaan, mitä siinä on. Oh, lumipallo, noin selettistä näköjään vaihtaa aseet. Hyvä tietää. Pyts! Ai saatana, älä ammu siinä joulupukkia. Et sä tiedä, kuka mä oon. The name's Claus. Santa Claus. Katsotaan taas, mitä alhaalla on. Musiikit tulee kun Nick Knattert on mieleen vähän tosta. Pim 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 miu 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 miu. Katsotaan. Siitä saat senkin. Desperaat. Mitä? Hetkinen, ottiko se sitten köydestä kiinni vaiko eikö ottanut? En tiedä. Katsotaan, pystykö tota tuhoamaan. Ei näköjään. Mä pystyn siihen. No mitä hittoa? No. Kai me sitten teemme näin. Mä mennään tänne. Otamme elämää. Kiitos. Ensiapulaatikko. Miu miu miu. Kuulostaa jotain 70-luvun jostain B-leffasta. Köysikontrollit voi vaatii vähän parantamista. No, perkele. Miten tuollaista tarkoitus? En tiedä. No, ihan sama avain on kuitenkin tuolla suunnassa, niin menemme sinne.
No, otas tosta ovi ja pyyyy. Joulupukki tulee. Tää vääristää kyllä tuo musiikki feidaa, kun tää joulupukki menee tänne ja täällä ei ollut mitään. En kommentoi. No, jatketaan matkaa. Minneköhän mennäs tänne? Mennäs tänne päin. Okei. Okay. No miksi se otan noista? Et, no, äsken se otti, mutta... No, ihan sama. Typerä köysi. No, älä sinä minua. Minä olen joulubuggi senkin luola aivan. Ei se oikeesti tosta köydestä halua ottaa... Aata täytyy pitää pohjas. Okei, okay. Niin siinä on taas tommonen kriipi. Mikä onkaan. Jaha, Desperado hampui meidät. Jaha, game over. Joo, elikkä se oli Santa Claus Saves the Earth ja joulupukki on näköjään sitten. Joulu on peruutettu tänä vuonna, että joulupukki on kuollut. Makaa tuolla, tukehtuu tonne lumikasaan ja näin. Aivan mahdollisimman iloinen tapa päättää tämä jouluaatto, mutta joo, tosiaan. Minä olin Miguel, näemme taas ensi kerralla ja hyvää, oikein hyvää joulua teille kaikille ja muuta tämmöistä. Viettäkää mukava jouluaatto ja joululoma. Moro!